Moikka. Mä oon nyt ulkona. Kuten kuvasta näkyy, täällä on aika pimeätä. Mutta täällä on joku iso petoeläin tai joku. Yritän äänittää sen ääntä. Saattaa olla karhu. Hello. I'm outside. And near this house is a big animal. I think it is bear. I just want to... If you can hear the sound of it. Nyt jos se kuului sen ääni vähän tästä lähemmäs. Niin kuuluisi nyt uudestaan. Se taisi olla karhu. Mistä se on karhu? Täällä on ihan sairaan kylmä. Mä tärisin kylmä. It's so cold. Did you hear that? I go inside. I'm free. All that. So, did you hear that? Kuulitteko? No, mä menen sisällä mun puolelle. Täällä on pakkasta. Moikka!